perjantai huomenet aamupalatouhuja jälleen kerran tässä yritän saada aikaiseksi. Täällä on vähän tämmönen sumunen aamu. Varmaan ollut aika makea sumu kyllä tässä vielä aikaisemmin. Mutta enpäs ollut sitä nyt sitten katsomassa. Ja niin, tänään tosiaan perjantai-päivä. Mulla on itse asiassa vähän löysempi päivä. Mä mietin, että otanko mä itselleni askarreltavaa vai huollaanko mä kynsiä vai lähdekö mä käymään kylällä vai mitä mä teen, koska mähän tein sellaisen tempun, että raapasin nyt sitten rakennekynne pois ja mulla on ihan outo olo. Niin se voi olla, että mä teen näihin sitten jonkun oman kynnen keelauksen tai jotain, että tossa nyt vielä yksi kynsi kiikkuu paikallaan. Kun ne rupes yksi kerrallaan sieltä ropisemaan, niin otin nyt sitten ihan tietoisesti kaikki pois. Mutta niin. En tiedä, mitä teen nyt sitten tänään. Eilen tehtiin korviksi. Iso pino. Ne uudet pitäisi tänään kuvata. Nyt varmaan töissä otan sitten niistä valokuvat ja laittelen sitten nettikauppaan taas myyntiin. niin, pääsee taas sitten vähän niin kuin lisäämään tuotteita sinne kauppaan. Ja pari kisuakin mulla sinne on, nekin pitäisi kuvata. Niin on siinä kuitenkin sitä touhua ihan sitten tälle päivää, että näin. Ja sitten iltapäivällä, en tiedä mihin aikaan tai illalla, kun tuun töistä, niin sitten pitäisi tulla täällä on uusi asukas, en tiedä tuleeko yksin vai vaimonsa kanssa vai miten on nyt tulossa piipahtamaan, mutta niin autopaikkavuokraushommia, mulla on siis autopaikka. Mutta koska minä hänen autoa tällä hetkellä omista, niin he nyt sitten haluaisivat sen vuokrata se minun paikkani. Which is nice. Saadaan siitä vähän sitten tuloa, että tosin siitä menee 30% sitten pääomaveroa, että se on aika paljon. Että ei sitä nyt silleen kuitenkaan nyt ihan älyttömiä jää käteen. Mutta no, edes jotain. Että tämmönen päivä noin niin kuin lyhykäisyydessään tulossa tänään. Että silloin illalla mä oon sit jo niin tööt, että mä en jaksa tehdä yhtään mitään. Et jotenkin tuntuu, että nytkin niinku palautuminen on niinku huonoa. Et vaikka niinku tuntuu, että mä en mitään lomaa tarvi, mutta kyllä mä luulen, että se tulee sitten loppujen lopuksi ihan hyvään saumaan. Eli 2 viikon päästä syysloma. Mutta kahvia koneeseen ja näillä eteenpäin. Sitten on kasvit kasveltu. Ei se nyt valtavaa kurkkusatoa meikäläiselle kyllä on nyt tulossa. Pari vähän isompaa näkyy olevan, että voi olla, että menen nyt vähän pieleen tämän vuoden kasvatukset, mutta ei ne aina onnistu. Ei voi mitään. Ja tässä viimeisenä mulla kissankupin pesu. Tää on semmonen, minkä mä teen joka aamu. Eli tässä on eiliset kupit, mitkä on tyhjennyt yöaikana, niin pesen nää aina joka aamu. Tällä kertaa 5 kuppia. Niin on sitten pois pyörimästä tiskialtaasta ja on sitten kisuille puhtaat kupit iltaruualle. Täällä on yksi kippo, missä on ollut Saint-Paulia, joka otti ja kuoli. Mulla on tuolla uusi Saint-Paulia tulossa ja lisäksi mulla on tulossa muuten pelargonia. Eli se todellakin oli pelargonian siemen, minkä mä istutin, ja tuolla on nyt jo hyvät lehdet tulossa. Toivotaan, että se pysyy nyt mulla hengissä, että mä en tapa sitä kastelemalla tai kuivattamalla, niin kuin yleensä tapahtuu. Oikein kiva, että voi olla, että mä laitan noille kasvilampun sitten talvikaudeksi, kun toi luonnonvalo on aika vähissä silloin. Jos ne vaikka pysys hengissä. Hope so. Mut joo, nämä tästä
kuivumaan ja sit mä lähden. No niin, päivän eka homma on tehty ja ruokatauko. Mä ei ole käymään juoksentelemassa tuolla kaupungillakin. Kävin hakemassa muun muassa semmoisen kaasusytyttimen, koska mä tarvin sitä noiden epoksivalujen kanssa. Et siitä on hyötyä, että mä pystyn sitten polttamaan ilakuplia siellä käytännössä pois niistä valuista, niin mä saan sitten tosi siistiä jälkeä. Semmosta. Ja sieltä olikin itse asiassa tullut tähän kynttiläongelmaan vinkki. Kiitoksia. Kiitoksia kovasti siitä. Kokeillaan sitä nyt, kun ehkä nyt päästään tekemään. Et haluaisin kovasti kyllä tänä iltana testata, että miten se kisumuotti toimii kynttilänä, kun mulla on nyt ne uudet soijavahatkin siellä, niin pystyy tekemään kynttilöitä. Et semmoista olisi nyt vähän mielessä, mutta katsotaan miten tää päivä nyt taas sitten menee, että muuttuuko mun suunnitelmat nyt hovissa sitten montakin kertaa. Mutta se mitä mä tässä nyt syön, niin kukkikartanon pataatti inkivärikeittoa. Tässä on 2 purkillista, koska se yksi 250 millilitran purkki, niin se on aika pieni, niin mä en tuu sitä oikein niin kuin yhtään miskään. Niin tässä on nyt sitten 2 sellaista ja lisäksi on tänne ängettynä raejuustoa, mitä mä kävin tuolta kaupasta hakemassa. Niin tämmöisillä eväillä. Ja tässä on nyt 1,5 tuntia sitten löysää, ei tapahdu mitään, niin se voi olla, että mä laittelen noi kyntöseni nyt sitten siinä välissä. Ja pyykithän mulla pyörii, niin kuin äänestä kuuluu, perusperjantain pyykkipäivä. Minäpäs ryhdyin tekemään sitä kynsihuoltoa. 45 minuuttia on tässä vielä aikaa. Niin ei tää vähän värkkäämään. Et pohjat mä tossa jo tein. Viilasin tältä ylimääräisen pois. Pariin kynteen vähän jäi vielä gelimassaa. Mutta ei se nyt mitään, se saa olla siellä. Ja nyt sitten ruvetaan tekemään. Mä mietin, että varmaan tässä nyt tulisi sitten lähinnä oman kynnen keelaus tai keelilakkaus kysymykseen. Ehkäpä oman kynnen keelaus. Niin saadaan vähän kestoa näille, että keelilakkaus on siinä mielessä vähän hankala. Se ei ainakaan meikäläisellä taho oikein kestää. Laitetaan myös oman kynnen keelaus. Et näissä on pikkusen pituuseroja näissä mun kynsissä, mutta who cares? Oma paha on kyntöseni. Mut ensin otetaan kosteudet pois kynnen pinnalta. Mä jo vetäsin näihin asetonin, mutta otetaan vielä tämä dehydratori, niin on varmasti sitten hyvä. Noin, töpsö. Sitten otetaan primeri. Et mulla on tässä tosiaan noin 45 minuuttia aikaa nyt näitten kanssa tuusata ennen kuin sieltä merriä sitten tulla tupsahtaa hiusten leikkuuseen. Ja sitten siinä on taas 0,5 tunnin paussi ja sitten pitäisi sieltä tulla väriasiakas, tuttu asiakas jälleen kerran, mikä on mukava päättää viikko sitten tutun asiakkaan kanssa. Päästään siitä sitten porukalla viikonlopun viettoon. Itse kun en muista, tuliks näihin pohjakeeli vai ei? No ei sitä varmasti haittaa ole, jos mä sen siihen laitan. Laitetaan joka tapauksessa. Pysyypähän sitten ainakin.
Noin. Täällä on toki tää ihana neopinkki, niin ehkä mä lähden täällä. Otetaan ihan vähän kun tehdään tosiaan oman kynnen keelaus, niin ei lällätä ihan älytöntä määrää. Käännetään toisinpäin, niin mä näen. Ja nyt on tosiaan vastarppaläni on niinku vahvistaa tätä omaa kynttä. Sitten saadaan putsailla tahmat täältä pois. Elikkä tämä kerros, mikä tästä keelistä tulee tähän kynnen päälle. Ja tuntuu tahmeelta. Niin otetaan tämä pois ja sitten vähän käydään vielä viilalla läpi, niin saadaan viimeisteltyä toi muoto. Sitten multa varmaan loppuukin aika. Mä veikkaan, että sieltä Merja kohta saapuu. Ja sitten pitää vähän putsata näitä pensseleitä. Tämä on kyllä vähän niin onneton, että en tiedä. Hävittäisinkö minä tuon? Tämäkään ei ollut mikään hirveä hyvä, mutta parempi kuin toi edellinen. Vaaleanpunaiset näppimet. Vähän piti tuossa töitäkin tehdä välillä, mutta nyt on tämmöiset nukkekynnet. Mä ajattelin, että heitäks mä näihin jotain vielä kukkasia, niin tulisi ehkä vielä kivemmät. Ja sit näihin pitäisi heittää topcoatti. Niin sit ois hyvät. Ja puolen tunnin päästä saapuu nyt sitten tämän päivän viimeinen asiakas. Sitten se on kuulkaa viikonloppu ja sit pitäisi ruveta suunnittelemaan sitä autopaikan vuokraushommaa. Et katsotaan missä vaiheessa sieltä nyt naapurit sitten tulee kylään. We'll see. Mutta minäpä teen näille vielä jotain. Tämmöisellä arkilla lähdetään liikenteeseen. Katsotaan saataisiko täältä kivoja. Nyt näköjään innostun näihin keltaisiin. Onpa söpöset. No, nämä täytyy sitten vielä tosiaan vetää topcoatilla perään, niin pysyy. Onpa tehnyt nätti.
Siinä ne nyt on pikkunäppimet. Hassua, kun on näin lyhyet kynnet. Mutta ei se mitään. Näillä mennään. Kuulepa sinä teinityttö. Rupeeko sinä olemaan teinityttö vai oletko sinä uhma-ikäinen pahainen kakarainen siellä kiikkut minun tauluissa? Kuulepas, ei saa kiikkua tauluissa. Tulisitko sinä pois sieltä? Tuliko sinä pois hapsista? Noi, ei saa kiikkua nyt siellä, kuulkaapas. Niin, pitäisikö teille antaa jotakin namia? Namia. Joo. No niin, siinä mulla on 2 soosia. Toinen tommonen vähän niinku punertava, ikään kuin kreme. Ja tämä olisi sitten tämä suklaaosasto. Niin mä ajattelin vuorotella näitä noihin muotteihin. Katsotaan, mitä tulee. No niin, nyt tuli valut tehtyä. Näitä tuli itse asiassa aika monta. Ja tällä kertaa tuli 3 kissaa ja 2 koiraa. Että noi koissut on nyt ihan, nämä 2 mitkä on tässä etualalla, ihan tolleen nyt testimielessä. Ja sitten tämä on itse asiassa se kynttilämuotti, mistä mä puhunkin jollakin videolla. Niin katsotaan, mitä näistä nyt tulee. Thumbs up, että onnistuu hyvin. Huomenna sitten nähdään, että mikä meno. Et siinä on nyt tämän päivän valut. Enempää en varmaan tänään enää tee. Minä voisin rentoutua nyt sitten katsomalla Wednesdaytä. Mulla on siis Netflixin tilaus, niin siellä on nyt tullut tää 2. kauden seuraavat jaksot. Niin minäpä voisin ottaa vähän herkkua ja estahtaa, kuulkaa, ihan perssiilläni kattelemaan telkkaria. Niin, huomenna jatketaan sitten jännittäviä valuasioita.